työmarkkinoilla on havaittavissa hiipumisen merkkejä. Jo tämän alkuvuoden aikana Suomen työmarkkinakehitys on selvästi hiipunut edellisvuoteen verrattuna. Työ- ja elinkeinoministeriön uusimman työmarkkinaennusteen mukaan työllisten määrän kehitys puolittuu tänä vuonna viime vuodesta ja ensi vuonna jälleen puolittuu tähän vuoteen verrattuna. Sama kehitys näkyy myös työttömyydessä. Työttömien työnhakijoiden määrän kehitys myös puolittuu sekä tänä vuonna että ensi vuonna. Tällä hetkellä työllisyyskasvu on lähestulkoon pelkästään palvelusektorin varassa. Ennusteen mukaan työllisyys ei lähivuosina kasva teollisuudessa eikä rakentamisessa. Erityisen huolestuttava tilanne on nuorilla työttömillä työnhakijoilla. Alle 25-vuotiaita nuoria työttömiä on tällä hetkellä noin 30 000, kun heitä oli ennen finanssikriisiä 20 000, ja heidän määränsä ei juurikaan enää laske. Eli haastavia pilviä näkyy työmarkkinoilla seuraavan hallituskauden aikana. Katso tarkemmin työ- ja elinkeinoministeriön uusin ennuste.